Moro! Nyt on taas aika sanoa ne lokakuun suosikit. I will be proud to lead you wonderful guys into battle anytime, anywhere. Pat. Franklin J. Schaffnerin ohjaama elokuva vuodelta 1970. Tämä elokuva kertoo sotahullusta amerikkalaisesta kenraalista Pattonista. Elokuva perustuu tositapahtumiin ja tämä kuvaa tämän kyseisen äijän elämää toisessa maailmansodassa. Tämä siis tosiaan kuvaa sen, kuinka ensin Patton on tuolla Pohjois-Afrikassa ja siirtyy sitten kohti Eurooppaa. Semmonen peruskaavan mukaan kulkeva sotaelokuva, mutta tää oli tosi mukaansa tempaava. Vaikka tää on pitkä, tää on lähes 3 tuntia. Tässä pysyy mukana, tää on mielenkiintoinen ja tää on tosi hyvin niin kuin tehty. Ja toi Pattonin näyttelijä, Jersey Scott, se on ihan loistava näyttelijä. Se on ihan kuin ilmetty Patton. Siis se näyttää siltä, se puhuu kuin se. Se on ihan loistava näyttelijävalinta siihen. Ja se vetää todella hyvän suorituksen myös siinä roolissaan. Tämä on sellainen laadukas, rento sotapätkä, joka kuitenkin kuvaa kuin monet muutkin sotaelokuvat sodan järjettömyyden ja hulluuden. Not since Bonnie and Clyde have two people been so good at being bad. Tony Scottin ohjaama elokuva vuodelta 1993. Elokuva kertoo nuoresta parista, joka elää onnellisesti, kunnes tämä mies ajautuukin rikollisuuden maailmaan, huumeiden pariin, väkivallan pariin. Yhtäkkiä niiden rakkauselämä muuttuukin silleen, että vaikka tämä mies on nyt tappanut jopa toisen miehen, tämä nainen vain ajattelee, että onpas tämä romanttista ja tosi rakkautta. Ja itse asiassa siihen tämä koko elokuva rakentuukin. Joo, tämä elokuva onkin siitä erityisen jännä tapaus, että tämä alkaa niin kuin romanttisena komediana. Mutta sitten yhtäkkiä pari tyyppiä ammutaankin elokuvan tyyli muuttuu kokonaan. Tämähän on Tarantinon käsikirjoittama elokuva. Tämä tuntuu, kun tämä olisi Tarantinon ohjaama elokuva, mutta tääpä ei ole. Tämä on myös siinä mielessä jännä elokuva. Tässä on koko ajan mukana nämä 2 päähenkilöä, ja sitten tässä ympärillä pyörii paljon isoja nimiä. Gary Oldman, Dennis Hopper, Christopher Walken, Samuel L. Jackson. Jokainen esiintyy oikeastaan vain muutamassa kohtauksessa ja sitten kupsahtaa. Just kun sä pääset nauttimaan sen huippunäyttelijän suorituksesta, niin sit se sankin jo luodin ohimoonsa. Ja tän dialogi oli täyttä kultaa. Tässä on ihan älyttömän hyvin kirjoitettuja kohtauksia, jotka niinku oikeesti sä seuraat vaan mielenkiinnolla, kun 2 ihmistä jauhaa paskaa jossain mökissä. In the end, I'm going to be judged on 208 seconds. I need a count, passengers and crew. Is anyone still here? Clint Eastwoodin ohjaama elokuva vuodelta 2016. Eräs yhdysvaltalainen lentokone lähtee, mutta tapahtuukin sellainen ikävä tapaus, että linnut osuvat tämän lentokoneen moottoreihin. Moottorit eivät toimi ja on pakko tehdä pakkolasku hyiseen Hudson-jokeen. Tarinan tietävät varmaan aika monet, joten mä en kyllä sanoisi, että tää oli yllättävä elokuva, koska sä tiesit täsmälleen, mitä tässä tapahtuu. Se ei haittaa kuitenkaan, koska tässä oli mielenkiintoisia yksityiskohtia ja käsikirjoituksellisia elementtejä. Sä koko ajan seuraat tätä mielenkiinnolla, mitä tapahtuu. Niin kun tässä on tosi hienosti yhdistelty katastrofielokuvaa, ihmissuhdedraamaa ja oikeussalidraamaa. Tässä annetaan semmonen ajatus, että onko tää henkilö sankari vai tekikö tää väärin, kun tää teki pakkolaskun. Nimittäin nämä yhtiöt alkaa pyytelemään rahojaan siitä, kuinka tämä romutti yhden koneen, vaikka pelastikin kaikki ihmishenget. Sallia tulkitsee loistavasti Tom Hanks. Vanhaan tämä äijä, mutta vielä se jaksaa vaan vetää niitä arjen sankarin rooleja. Ja tämä elokuva oli visuaalisesti aivan loistava. Mä en ole ikinä nähnyt näin hienosti tehtyä lentokoneonnettomuutta elokuvassa. We are running out of time. They're gonna come for me. They're gonna come for all of you too. Oliver Stonein ohjaama elokuva vuodelta 2016. Elokuva kertoo Edward Snowdenista, eli hakkerista, joka työskentelee CIA:lla, mutta sitten CIA:ssa tietyn ajan oltuaan päättääkin siirtyä NSA:lle.
Ja sitten Snowden alkaa saada selville, että Amerikkahan valvoo lähestulkoon jokaista ihmistä. Ja sitten tämä päättää paljastaa tämän kaiken. Edward Snowden on varmaan lähihistorian tunnetuimpia nuoria kavereita. Ja ihan syystäkin. Tämä on äärimmäisen ristiriitainen tapaus siinä, kun toiset pitää häntä sankarina ja toiset pitää häntä rikollisena. Tietyllä tavalla hänhän on molempia. Mutta mun mielestä hän on sankari. Mun mielestä hän teki hienon teon, kun paljasti, mitä Yhdysvallat oikein tekee. Ja vaikka hän sanoi, että tämä ei tule toistumaan, niin tämä elokuva näyttää myös sen, että kyllä tämä jatkuu vielä tänäkin päivänä. Että muistakaapa laittaa ne teipit niihin webbikameroihinne. Mahtava elokuva. Mä lähden jo siitä liikkeelle, että jotain editoinnista voisi tälle antaa 4 tähteä. Siis tässä on varmaan yksi hienoimmista editoinnista, mitä mä oon ikinä elokuvassa nähnyt. Yhdistelty hienosti dokumenttia ja elokuvaa ja tehty unohtumaton elokuvaelämys. Tässä niinku oikeasti tuntuu se, että tässä tehdään kunniaa Snowdenille, mutta ei kuitenkaan pidetä häntä pyhimyksenä. Ja tässä kritisoidaan Yhdysvaltoja järjestelmänä loistavasti. Tämä on myös loistava läpileikkaus USA:n lähihistorian tapahtumista. Joseph Gordon-Levitt, joka näyttelee Snowdenia, on aivan loistava. Siis se näyttää siltä ja se kuulostaa siltä. Ja se on hienoa, kun tässä esiintyy myös ihka oikea Edward Snowden, joka tietenkin lisää arvoa tälle elokuvalle. You have no right to call me a murderer. You have a right to kill me. But you have no right to judge me. Francis Ford Coppolan ohjaama elokuva vuodelta 1979. Yksi Everesti on mennyt jonnekin viidakkoon ja seonnut päästään, ja niinpä lähetetään joukko muita sotilaita tappamaan se. Ilmestyskirja nyt on perinteistä sotaelokuvaa 2 ensimmäisen tuntinsa ajan. Siinä kuvataan sota viihteenä tietyllä tavalla. Siinä kuvataan, kuinka sota on sellaista, että jee, tapetaan porukkaa, ammuskellaan, räjäytellään, laitetaan mahtipontinen biisi soimaan ja sitten vaan pommitetaan vietnamilaisten kylää ja että rakastaa napalmin tuoksua. Aamuisin. Tämmöiset pienet yksityiskohdat, mitä siinä on. Tää kuvaa sodan helvettinä, mutta tää ottaa sen tietyllä tavalla ironisen hauskalla tavalla esille. Tosiaan, tää on mukaansa tempaava, viihdyttävä ja hauskakin elokuva, kunnes tullaan viimeiseen tuntiin, joka muuttaa elokuvan täysin. Se on synkkää, se on pelottavaa, siis se muuttuu kauhuelokuvaksi, josta ei enää tiedä, mitä tästä voisi sanoa. Marlon Brando, jota vihdoin me näemme tässä vaiheessa, on kuin joku kauhuelokuvan ilmestys. Ja onko tämä vertauskuva johonkin petoon tuossa ilmestyskirjassa, koska siitähän tämä nimikin tulee. Ja kuvaa sen, kuinka sota voi tehdä ihmiset täysin järjiltään. Onko se loppukuvitelmaa? Mikä siinä on totta? Mitä siinä oikeasti tapahtuu? Martin Sheen vetää todella hyvin tämän pääroolin. Ja kaikki muutkin ovat loistavia, mutta Marlon Brando. Ai että sä kyllä olit loistava näyttelijä. No niin, siinä olikin viime kuukauden suosikkini. Katsotaan, mitä tulee marraskuun suosikeiksi. Oikein hyvää päivän jatkoa, ja nyt se on moro!